soittoa, että vanhin lapseni on edelleen flunssainen. Hän on ollut siis flunssainen useamman päivän, mutta halusi mennä tänään kouluun, koska on ollut jo monta päivää pois. Ja tänään hänellä on joku esitelmä, mikä hänen piti pitää siellä, niin mutta nyt hän on sitten kotona, kävin hänet hakemassa sieltä huisais pois kesken koulupäivän. Ja nyt olen siis täällä kotona, ja en siis lounaalla ystävien kanssa, mutta näinhän se on lapsukaisten kanssa, että välillä asioita sattuu ja tapahtuu, ja sitten niihin pitää reagoida, eikä siinä mitään, so be it. Ja meillä on tulossa niinku kiva viikonloppu. Me ollaan menossa lauantaina syömään mun miehen ja meidän kahden kaverin kanssa tuonne keskustaan. Ja sitten meillä tulee lapsenvahti sillä aikaa. Ja mun vanhin tytär on yökyläsynttereillä. Eli hänellä on vaan sit kaksi lasta täällä vaadittavana. Ja mut tosi hauska ajatus siitä, että mennään keskustaan käymään. Ei toi järin suuri toi keskusta, se on yksi katu. Niinku yksi bilekatu käytännössä. Mutta joka tapauksessa pääsee syömään ulos ja ihmisten ilmoille. Me myös suunniteltiin, että me mentäis ehkä tanssiin. Mikä on aika hauska. Mä en ollut pitkään aikaa tanssimassa. Ja tuossa on tuossa keskustassa yksi semmonen klubi, mikä on siinä mielessä ihan hauska, että ne soittaa siis semmoista vanhaa hittimusaa. Välillä se on hyvää musaa ja välillä se on ihan kauheita kuraa. Eli siellä on vähän sellainen tällainen tasapaino sen musan suhteen. Toinen klubi, mikä täällä on, on nimeltään Mojo. Ja siellä Mojossa soitetaan musiikkia, jossa ei ole lyriikoita. Joka on semmoista ei ole mun juttu. Musiikissa pitää olla lyriikat. Jonkun pitää laulaa. Ne pitää olla tunnistettavia melodioita. Ei mitään niinku diipadapa artsu shitti, vaan hyvää peruspoppia. Mulla oli aikaisemmin ja on ehkä edelleen vähän vielä se, että jos mennään tanssimaan, niin jos en soita Rihannaa, niin mun ilta on pilalla. Rihanna on mun sielun eläin. tykkään Rihannan musasta. Myös Miley Cyrusesta. Että en niistä vanhoista kappaleista, mutta uusi Miley on kyllä ihan saamari hyvää musa. Poppi on mun juttu. Poppumusiikkia, kiitos. Toisaalta mä tykkään myös Foo Fightersista ihan hirveästi. Foo Fighters on taas rock'n'rollia, mutta en oo kyllä nyt hetkeen täytyy sanoa, niin Foo Fightersi kuunnellut, mutta mä tykkään käydä niiden konsertissa. Olen käynyt heidät Suomessa 3 kertaa aika kaiken kaikkiaan. Mutta kun mennään baariin, niin soittakaa sitä poppia. Soittakaa poppia perana. mä en mitenkään erityisesti välitä baarissa siitä, että istutaan ja juodaan alkoholia, vaan mun mielestä koko juttu on se baarissa tanssiminen. Jos mennään ulos, niin sitten tanssitaan. Niin nyt olisi ehkä toiveessa päästä tanssiin. Mä taisin jossain vaiheessa laittaakin sellaisen viestin tuolla Instagramissa, vai missäkään mä laitoin, että kun te ette voi Suomessa välttämättä hirveästi käydä ulkona, nyt siellä on vissiin sillä, että jonkin verran voi käydä ulkona, mutta se on joutunut tosi rajoittu aika, milloin ne baarit menee kiinni. Niin jos mä meen baariin nyt lauantaina, niin haluatteko, että mä juon muutaman drinkin teidän puolesta? Jos haluatte, niin kommentoikaa, että minkä drinkki juotaisi. Mä oon makeitten drinkkien ystävä. Musta on ihana jotenkin nautiskella semmosia oikein erilaisia juomia. Tässä on mun ja mun miehen ero esimerkiksi, että hän haluu Great Northern olutta täällä Australiassa. Great Northern
useamman kerran joutua siis sellaisen tilanteeseen, että meille tarjottiin juotavaa ja sitten mitäkö Suomessa ihan hirveästi tapahtuu. Suomessa mulla on tarjottu juotavaa aika elämässäni 2 kertaa baarissa. Että mut mä oonkin sellainen pelottava Amazon, että silloin kun on ollut siellä hippaloimassa, niin eipä mua kukaan muutenkaan uskaltanut lähestyä, että eikä tarjota juomaa eikä mitään, että ne vaan katso kauempaa, että tuolla toi vetelee toi 2-metrinen koljatti. Ja joo, mut semmoista olisi ehkä nyt tulossa viikonloppuna. Ihan mukava ajatus sekin. Ja yökyläilyä. Vanhin tytär menee yökylään. Itse asiassa poikapuolisen ystävänsä luokse. Saatetaan tuntea myös nimellä poikaystävä. Mutta mun vanhimmalla tytöllä on aina ollut enemmän poikia kavereina melkein kuin tyttöjä. Ja se on tosi hyvin tullut aina poikien kanssa juttu. Se on vähän semmoinen tomboy. Niin se menee sinne nyt yökylään. Sinne tulee, niin kuin, olisiko se 4 vai 5 tyyppiä jää yöksi. Vanhin tyttärin niin on yksi niistä. Mikä on tosi söpöä mun mielestä, että voi yökyläillä sitten toisten luona. Ja hän on sen ikäinen vielä, että aika, ei tarvitse sillä lailla stressata. Tiedätte kyllä millä lailla. Että hän on sen ikäinen, että nämä huolet eivät niin sanotusti vielä painan tyttöpoikahuolet. Että kannustan vaan. Ihmiset ovat, tai on ihanaa, kun voi olla monen sorttisia ystäviä. Se on iso rikkaus. Mulla oli kanssa tosi paljon poikia kavereina, kun mä olin pieni. Jotenkin poikien kanssa on aina tullut hirveän hyvin toimeen. Pojat on aina ollut hirveän helppo kiertää tänne pikkusormen ympärille. Yeah. No ei. Mut joo, mulla on ollut paljon kavereina poikia. Ja se on ollut jotenkin elämää rikastuttavaa. Pojat on paljon yksioikoisempia. Niiden kanssa ei ole tarttunut ihan hirveästi draamailla. Tyttöjen kanssa on ollut enemmän draamaa. En ole mikään draaman suuri ystävä, niin siinä mielessä on ollut kyllä ihan hauskaa, että on ollut poikia paljon kavereina. Ja muistan yläasteella, että esimerkiksi mä aina istuin poikien kanssa, kun luokassa itse valita pulpetin, niin mä istuin aina poikien keskellä. Queen bee. Joo. Mutta on mulla siis paljon hyviä naispuolisiakin kavereita, eipä sikäli. Ja aina vanhimmat suhteet, mut kaverisuhteet on niinku ihan eka luokalta asti, että me ollaan oltu samalla luokalla niinku niitten mimmien kanssa 1:ltä asti ja ne on tosi tärkeitä ja rakkaita mulle ja ei tarvitse paljon historiaa kerrata, kun kaikki tietää mistä puhutaan. Se on ihanaa. Eli vanhimmat ystävyyssuhteet on 36 vuotta jo, mikä on aika kiitettävää. Siinä kerkee jo muutama vitsa vääntää sillä lailla. Ja kaipaan niin heitä kovasti ihmisiä. Aikuisiellä on kyllä saanut myös hyviä ystäviä. Mä oon aika sosiaalinen, mä tutustun uusiin tyyppeihin tietyllä tavalla helposti, niin on kyllä saanut hyviä ystäviä myös niin kuin aikuisena. Aika paljon työelämästä. Että tavallaan siellä on myös tietysti helppo tutustua työelämässä ihmisiin, koska sä vietät niin paljon aikaa niiden työkavereiden kanssa toimistolla. Nyt pandemiasta johtuen vähän vähemmän on ollut aikaa toimistolla viettää ihmisellä, että sekin on tietenkin eri tavalla nyt ollut. Mutta joo, mulla on tosi hyviä ystäviä tullut työn kautta. Jotenkin se on hauskaa semmoista mimmi-energiaa, mitä sieltä työmaailmasta on löytynyt. On sieltä toki nyt miespuolisiakin kavereita ollut, mutta nyt nämä niin kuin hyvät ystävät, mitä mulla on jäänyt, niin ne on niin kuin ollut naispuoleisia. Ja joo, kaipaan kovasti myös töitä. Kaipaan mun televisioihmisiä. Kaipaan TV-tuotantoja ja sitten
semmoisena kovin turvonneena päivänä tätä mekkoa päälle. Kitti, mai mai. Ja sitten kanssa ei oikein voi käyttää niinku olkaimellisia liivejä, koska tässä on niinku nää off shoulder tilanteet. Mutta onko tosi hienon näköinen mekko. Tykkää miltä tää niinku näyttää. Ja sitten on hauskaa, että tää on niinku, tässä on nää raidat ja muut, että tää on myös jotenkin tosi urheilullinen trikoomekko. Hieno, hieno, hieno. Pidän tästä kovasti. Tämä oli mulla tosiaan ajatuksena nyt viedä tänään ulos ja lounaalle, mutta toisin kävi. Täällä ollaan nyt kotona lounastamassa tyttären kanssa. Tää tytär ehkä nukkuu. Mä toivon, että se sai vähän unen päästä kiinni. Se oli aika väsyneen oloinen, kun mä sen ain tuolta koulun terkkarin huoneesta. Kouluterkkarin huone oli muuten ihan täynnä. Siellä oli niinku tosi ops. Tosi paljon lapsia tänään, että en tiedä, onko se joku flunssa-aalto nyt menossa. Täällähän on nimittäin talvi, niin täällä on kylmentynyt nyt päivät vähän ja yöt on varsinkin aika viileitä, niin en tiedä, vaikuttaisiko se ehkä tuo flunssa esiintymään. Mitä muuta mulla on tänään ohjelmassa? Mä ajattelin, että mun salille en ole enää menossa nyt illalla, kun mä kävin tuossa aamulla mun kavereiden kanssa. Mut tekis mieli ehkä vähän katsoa jotain sarjaa tai lukea vähän jotain kirjaa. Että niinku viettää sellainen tosi rauhallinen iltapäivä tässä ennen kuin nämä kaksi pikkuriiviötä tulee koulusta. Pitää tehdä se ruokaa ja niinku tätä arkea pyörittää tässä. Katsoa ehkä vähän myös kaupin sisältöä, että pitääkö käydä lähtekään hakemassa jotain kaupasta. Arki täällä on nyt kyllä aika tällaista samanlaisena toistuvaa, että siinäkin mielessä on ihan hauska, että on tommosia pieniä juttuja, mitä odottaa. Niin kuin nyt toi lauantai-dinneri. Ja sitten ensi viikon lopussa, onko peräti ensi viikon lopussa jo? Joo, taitaa olla ensi viikon lopussa. No mutta ensi viikon lopussa alkaa 3 viikon talviloma. Ja me lähdetään lasten kanssa ja mun miehen kanssa tonne Early Beachille 2 tuntia tästä pohjoiseen. Sieltä ollaan varattu Big Four leirintäalueelta mökki. Ja me lähdetään sinne kavereiden kanssa. Lapset saa painaa siellä ja me voidaan juoda viiniä ja ihastella iltaa ja grillailla. Nyt tätä muuten kuulostaa siltä, että me juodaan ihan hirveästi tuota viiniä. Juodaan vettä ja ihastellaan iltaa. Kuulostaako paremmalta? Sitten lähdetään käymään Brisbaneissa 4 yötä. Ja koko ajan pidän sormia epätoivon vimmalla ristissä, että siellä ei tule mitään lockdown-tilannetta, koska se olisi aika pikkusen puuduttavaa, että lennot peruttaisiin sen takia, että siellä on lockdown-tilanne. Tällä hetkellähän Melbourne on lockdown-tilanteessa, koska siellä on ollut muutama covid-keissi. Täällä vedetään aika nopeasti ja aika tehokkaasti kaikki paikat aina kiinni, jos tulee pienentäkään vihjettä siihen, että olisi mahdollisesti jotain covidiin liittyvää. Ja sitten tulee vaan lockdown päälle ja that's it. Mut nyt ne rupeaa tosiaan tuolla enenevässä määrin sahailemaan tuolla, joten mun pitää varmaan pistää tää video purkkiin. Valitettavasti taas saha ja sirkkeli ja kaikki australialaiset lempityökalut tulevat minun ja sinun väliin. Sellaista se joskus on.